Jaki Luules on tänään vieraana. Mitäs mies merkitsee teille? No eipä nyt hirveästi. Henkilökohtaisesti. Kyllä mä muistan sen sirkkelit ja muut, mutta ei se nyt enää hirveästi. On hienoja klassikokappaleita tietysti, mutta ei se henkilönä hirveästi ole mitään kauhean tärkeää. Teille ei ikinä tuollainen teatraalinen pukeutuminen ollut niin tärkeää kuin se. No ei nyt silleen hirveästi. Heti kättelyssä katsotaan teidän Alone-video, muutama sananen siitä, millaista oli se videon tekeminen. No ihan hauskaa oltiin Tampereella. Temmosen Tuukan kanssa tehtiin sitä videoa, että varmaan eka tuommoinen videovideo, että aikaisemmat on aika pitkään soittovideolle. Ihan hauskaa meillä. Joo, Tuukka sai vapaat kädet käsikirjoitukseen ja ohjaukseen ja mitä siinä pari kolme päivää meni. No nykyään tuntuu, että jokainen rockivideo, mikä tulee, niin se on Temasen ohjaama. Oliko se teille sellainen, että välttämättä halutte just Tuukan? Se on ainoa näitä nuoria tyyppejä, kenellä selkeästi on visio, että tommoset vanhat pierteet ehkä aikaisemmin oikein osannut tehdä musiikkivideoita. Että Tuukalla on niinku ihan selkeästi visio. Se itse poppari, niin sillä on semmoinen artistinen näkemys kanssa. Niin. No, asiallista. Katsotaan, miltä se Alone-video näyttää. We'll be right back.
niin arvoisat katsojat, tänäänkin puheluita otetaan juurikin. Eli jos haluatte jotain Amorfikselta kysyä, niin ei mitään muuta kuin puhelin käteen ja tänne soittamaan. Numero näkyy ruudussa. Toi video, mikä tuossa äsken nähtiin, niin se oli sinänsä harvinainen, että se voidaan näyttää. Aika usein rankemman musiikin videot, mitä ne saapuu, niin niitä ei voi näyttää, ne on niin rankkoja. Onko siinä teidän mielestä mitään järkeä, että ihmiset tekee videoita, mitä sitten loppujen lopuksi ei voi näyttää? No joo ja ei, että tietysti tämäkin ohjelma on suunnattu vähän nuoremmille, niin ei kai se hirveä korrektio näyttää ihan mitä vaan. Mutta että se on tietysti ikävää sinänsä, että osa bändeistä kärsii siitä. Niin. No sinänsä niin kuin nuoremmille ei ole suunnattu, mutta päivässä aikaa, niin se antaa tiettyjä velvoitteita. Niin no, siellä kumminkin ne 10-vuotiaat kattovat. Että, mutta en mä tiedä, se on tietysti semmoinen artistinen vapaus kärsii. Että. No mitä te ajattelitte videoista, että jos on rankempaa musiikkia, niin pitääkö se videonkin sitten olla heti rankempi korostaa vielä sitä? No eipä sinänsä. Että, kyllähän ihan hyviä videoita pystyy tekemään ilman, että siellä on sen kummempaa. Rankkuutta. Rankkuuttakin on niin monenlaista, että onko se sitten suolenpätkiä siellä ja niin poispäin. Mutta sääli sinänsä, että jos jengi haluaa katsoa, että toisaalta aina sitä voi kääntää kanavaa, että jos se pikkaat. Jos teidän videoita sensuroitaisiin, niin haluaisitteko te silti sitä näyttää, vai onko teillä sellainen, että jos ei sellaisenaan kelpaa, niin sitten näin? No se on taas tyhmää sitten, että jos videota ruvetaan sensuroimaan, että tuleeko se sitten musta lääkkeä vai mitä vielä. Niin, jos nyt joku haluaa jotain videoa sensuroimaan niin, ja silti pyörittää sit sitä sensuroitua versiota, niin en mä nyt usko, että bändeillä mitäs tollaista on. Siis mitäs väliä silloin? Niin, että lähinnä se on se ohjaaja, kelle saattaa olla sitä ohjaaja vastaan. Voi ehkä niin olla katkera, mutta siis musahan siinä kuitenkin on. Aivan. Otetaan tähän väliin puhelua, kuka siellä linjoilla. Sini, terve. Moi. Kysy bändiltä ihan mitä haluat. No, onks bändin perustaminen ollut aina teidän haaveena? No. Niin, että menekö tää yleisölle vai? Ihan sulle. No mulle se, siis ei ehkä se nyt perustaminen haaveena, mutta kyllä bändissä soittaminen on aina ollut semmonen peruslähtökohta. Just. No entä mikä on teidän paras biisi, tai teidän paras tekemä biisi? Edessä. Vähän vaikea kysymys pistää yhtä biisiä. Kai tää vähän vaikea on tietysti yhtä biisiä sanoa, mutta kyllä se. En mä voi sanoa. No, täällä uudet levyt voi sanoa, että siellä on Crimson Wave, kannattaa kuunnella, se on ehkä tämän hetken oma suosikki. Okei. Okay. Right, semmosia. Hei, te viime vuonna kiertänyt Pohjois-Amerikassa, nyt huhtikuussa myöskin menette sinne uuden levyn tiimoilta. Joo. Minkälainen meininki, koska siellä hip-hop ja tällainen rappimetalli on kovassa huudossa, mitäs teidän tyylinen musiikki uppoo siellä? Kyllä se rupeaa varmaan enemmänkin avaa tommonen eurooppalainen musiikki. Päättää sielläkin. Että onhan sehän totta, että se on tavallaan jenkkien oma juttu, hip-hop ja sitten tommonen NS-metallin yhdistäminen siihen, niin kyllähän se on siellä ihan selkeästi niinku huudossa, mutta jotenkin tuntuu, että tulee ehkä tavallaan taas peräjunassa, että ehkä niinku eurooppalainen musiikki rupeaa vähän enemmän avaa päätään. Siinä on taas se ongelma, että siellä ei pysty hirveästi keikkailemaan eurooppalaiset bändit, että se maksaa ja sit sun pitäisi olla periaatteessa melkein koko ajan kiertämässä siellä kanssa, että se työ tuottaisi tulosta. Sä sanoit, että tulee peräjunassa, onko siellä junttimeininki? No joo, tavallaan. Että siis jengi dikkailee siellä semmoista hirveät mättöä ja tosi vaikea saada yleisöä niinku sellaiseen musalle, metallimusalle, mitä vähän enemmän ehkä joutuu kuuntelemaan. Että et se niinku pogoilu on siellä vielä aika in. Joo. Sellainen juttu. Otetaan tähän väliin puhelua. Kuka? Tuomo, terve. Moi. Mä vaan olisin kysellyt pojilta sellaista, että kun tuossa uudessa materiaalissa, niin siinä aika paljon vaikutteista vanhasta psykedeellisestä rockista. Mitäs te tykkäätte sitten noista Norjanmaalta päin löytyvistä samoista lähteistä ammentavista tuollaisista psykedeellisistä metallibändeistä? Siis, mitäköhän bändeissä tarkoitat? No, aika hyvä esimerkki voisi olla esimerkiksi Third and the Mortal ja uudempi In the Woods, Reincarnation ja kumppanit. Mä en ole kuullut, sä voit tietää. Nimet on tuttuja, mutta ei sinänsä kyllä niinku musa heristä mitään. Mut varmaan ihan asiallisia bändejä. Täytyy tyyppäis tulee vastaan. Aivan. Joo, ei oo kuullut. Paha mennä sanoa. Niin. Joo, no kannattaa kuunnella Third and the Mortal, se on ihan hirun kova. Joo.
siellä oli asiantuntema fani. Joo. Kiitoksia sinne. Tässä vaiheessa mennään tsiikaa, että mitä ihmettä teitte studiossa silloin, kun siellä viime vuoden loppupuolella olitte. Eli katsotaan sellainen juttu. Much better. Siellä studiossa oli sellainen meininki. Joo. Tänään Ilta-Sanomat uutisoi sellaisesta jutusta, että olette haastamassa levyyhtiötä oikeuteen. Joo. Kertokaa vähän. Tää on vähän ehkä liioiteltu tuo. On otsikko. Vähän raflaava otsikko. Vai? Joo. Et ei tos mitään, että ihan asiahan tuo juttu sinänsä. Että varmaan joku paikallinen Ally McBeal siellä joutuu katsomaan. Mutta siis semmonen, että kaksi lakimiestä varmaan keskenään juttelee. Pääsee keskenään sopuun, mutta ei tossa nyt mikään. Tää nyt on aika raju veto, että nyt oikeuteen lähettäisiin. Että siis on lähdössä? Ne ei olla lähdössä. Onko se totta, että siis teidän levyyhtiö on vetänyt rahaa välistä? Niin, no siksi nyt täytyy tämmönen Ally McBeal panna tsiikaa, että onko näin. Joo. Mutta kyllähän se aihetta on, että katsoa mitä tulee. Joo. Se hieno homma, että Amerikassa on kaikki mahdollista, että saa Suomeen vedettyä muutaman miljardin veromarkkoista. No teillä on muutenkin nyt siis levyyhtiön kanssa diili raukeamassa. Olisitteko te nostanut tätä hommaa pinnalle, jos ei se levydiili olisi raukeamassa firman kanssa? Joo, vaikea sanoa. Voi olla, että ei. Tämä nyt oli ehkä otollisia aikaa, että se nyt on niin pitkä juttu, että hankaa tässä rupeaa ruotimaan. No oliko tämä teillä kytemässä aikaisemmin ja nostit sen nyt vasta pinnalle? Sanotaan, että siinä on ehkä ollut semmoinen pieni ponnahduslauta, että minkä takia nyt, mutta että katsotaan. Ehkä se on siitä kiinni, että sitten kun diili raukeaa, niin sitten tavallaan selvitetään kaikki. Että sitten hätätilanteessa lähdetään tolle linjalle, mutta siis ei kai se niinku... Niin kuin sanottu, niin ei tässä nyt niinku ole missään nimessä kyse, että me et ole mikään rasto vaan viemässä, että totta kai asiallisesti selvittää aikaa. Että miten on mennyt ja niin poispäin. Se on pieni tilinpäätös. No niin. Sitten jos sitä ei kuulu, niin sitten voi harkita jotain muuta. Joo. Siellä on linjoilla Mika. Terve Mika. Terve. Kysy ihmeessä bändiltä. Mulla olisi toi Sandelle kysymys. No. Tiedätkö millä bassolla se Niko soitti tuolla studiossa? Millä bassolla vai? Niin. Omalla beisillä, mutta siis... Eikö se Fenku? Fender. Precision Fender. Se on joku 70-luvun malli joku. Mä kelasin, että täällä on yksi tää kaveri, jolla on 30-vuotias synttärit, niin mä ajattelin ilmoittaa ihan jyrkis. Täällä on Tolvanen, terve. No niin. Terve. Nähdään ehkä illalla. Hyvä jatkoa vielä sinne. Tässä on trendi, että on hyvä soitella tänne, että mitäs kuuluu. Onneks olkoon. Hei, kertokaa vielä sellainen juttu, kun te olette vaihtamassa keikkamyyjä ja manageria, niin haluatteko te muuttaa ihan kaiken nyt? Puhtaalta pöydältä lähinnä lähtee liikkeelle. Et siinä oli kaiken näköisiä aikaisemmin, että meillä oli niinku ehkä homma ristäyty jossain käsistä, että oli managerit sopimuksia kolmansien osapuolen kanssa ja sitten ei ollut niinku enää missään vaiheessa mitään haju, että missä mennään. Vähän silleen, että langat pysyy käsissä, että siitä se nyt periaatteessa, että kumminkin nyt vaihtaa lafkaa, niin pakko olla joku tyyppi takana, kuka periaatteessa seisoo meidän oikeuksien takana kanssa. Pro-meininki. Ainakin täytyy yrittää rimpua. Kiva, kun pääsit paikalle. Toivotan hyvää tulevaisuutta. Kiitos. Siikataan vielä loppuun Amorphis Video Divinity on biisin nimi. Last day brings the grave.